Iso osa mun tuloista koostuu kulukorvauksista ja monia hämmensi, että mitä ne on, miten ne toimii ja miksi ne on niin tärkeitä, niin nyt mä kerron. Kulukorvaukset, joita mä itse hyödynnän, on kilometrikorvaukset ja päivärahat, ja ne on loistava tapa optimoida yrittäjänä tuloja ja saada korvauksia työmatkoista verottomana. Kyllä, kuulit oikein, laillisesti verottomana. Jos hoidat omalla autolla työmatkoja tai hoidat yrityksen asioita, voit nostaa niistä verottomia kilometrikorvauksia. Vuonna 2025 kilometrikorvauksen suuruus on 59 senttiä kilometriltä, eli esimerkiksi mun luotaan noin 200 kilometriä Tampereelle, edes takaisin se tekee noin 400 kilometriä, joten tästä reissusta mä voisin nostaa 236 € verottomana. Kilometrikorvauksen on siis tarkoitus kattaa polttoaine, huolto ja muita auton kuluja. Sitten on päivärahat, joiden on tarkoitus kattaa työmatkojen ruokailu ja muita elinkustannuksia. Vuonna 2025 yli 6 tunnin matkasta pystyy nostamaan 24 € ja yli 10 tunnin matkasta 53 €, ja myös päivärahat on verottomia tuloja. Eli kun nää yhdistää kilometrikorvauksiin, yhdestä Tampereen reissusta voi kertyä yli 250 € korvauksia. Muutama tämmönen reissu kuukaudessa, niin korvaukset nousee jo lähes 1000 €. Mutta miksi nämä on sitten niin tärkeitä? No, nämä on laillisia verottomia tuloja. Mutta sen takia ne vaatii tarkkaa kirjanpitoa. Kirjaa aina ylös ajokilometrit, matkapäivät ja muut tiedot, jotta pystyt hyödyntämään nämä korvaukset täysmääräisesti ja lain mukaan. Sä et nimittäin halua antaa verottajalle mitään syytä kyseenalaistaa sun korvauksia. Kulukorvaukset on siis loistava ja yksinkertainen tapa maksimoida yrittäjän nettohyöty. Muista vaan olla huolellinen ja noudattaa lakia.